kanssa kyyneleitä keräilen. Työpäivän lopussa mies soittaa humalasta heräillen. Nainen ajaa kotiin itseään itseään. Mies eli ennen yksi päivä kerrallaan. Nyt yksi minuutti voi kaiken ihan täysin kadottaa. Kohta on taas kaikki irrallaan. Kun elämässä kaiken menettää, silloin vapaus on ainut mitä käteen jää. On ylämäki raskas askelta, mutta alamäke liian usein katoaa. Jos ei tapa, niin se toi.